vai onko? Vaikea sanoa. Ehkä just ja just. Siinä ja siinä, mutta on siinä tilaa. Ehkä. Koska noi pelithän on kuitenkin tossa, niin aika hemmetin tarkasti muuten saa ajaa. Joo. Mut ei kai ne sitä, vai ajaakohan se siellä pöydällä? Ajaa. Katsotaan. Oho. On, mutta toi vaatii kyllä jotain. Se on niinku just ja just siinä.